Eli siis ne kaksi oli värvännyt valepapin, jotta mun ja Jeren liitto ei olisi laillinen. Mietin vähän. Eiköhän Jere olisi jättänyt sut muutenkin? No ei voi tietää. Jos me oltaisiin päästy sinne häämatkalle, niin se olisi ihan varmasti unohtanut kaikki muut naiset. Ainakin Salla ja Cindy pääsi samalle kostolistalle Danielan kanssa. Mistä puheen ollen? Me ei olla vieläkään tehty noille mitään.